Rakennusliite Jyväs 7, HR Prevention ja HR Nordic Oy. Tavoitteena on tässä kisassa tämä ojien välissä pysyminen ja maaliin pääsy. Myös on näitä Köpö-Racingin miehiä, joka on aktiivinen tiimi tuolta Saarijärven suunnalta. Numero 130 ja Sastamalan urheiluautoilijoista Henri Tuomisto. Opiskelija 18 vuotta ikää, eli nuoresta miehestä on todella vielä kysymys. Takana 3 rallia ja 3 luokkavoittoa, eli mitä tämä sitten tietääkään tälle päivälle. Kakkoskuljettajana Olli-Pekka Aho Eiren urheiluautoilijoista. Alla siis Renault Clio 1.6 V. Yhteistyökumppanina Raceman Service ja katsastusta.